Joo, ja YouTuben puolellekin videota. Päivää ihmisiä. Hyvää päivää. Siinä on muuten nopeetella sit tullut nyt uudet. Kahta mallia. Katsotaanko sitä yhtä pois? Katsotaanko nyt? Aika nopeen näköinen kaveri. Nyt on aika nopeen näköinen kaveri kyllä. Aika nopea mies. Siinä ollaan avovesi kaatteen ruvennut palaamista. Siinä minä jo pakkanut 1, 2, 3, 5 rasiata kumia. Laitetun palaamme. Siinä on Jike ja Lissä löytty. Orkasäliä, eri kokoja. Siimoja on tullut. Kaikki on. Kyllä tavaraa on tuossa pakattu. Ja venettä vaan, että venettähän minä odottelen, että kun se tullut sieltä, niin pääs se sitten tuohon avovesikaatteen. Avovesikaatteen sitten valmistautumaan ja näin nikkäsi. Eihän tässä mitään. Ensi torstaina minä lähden sen Virroon. Virroon pitää lähteä sinne vuokrasopimuskin, sillä mulla on asunto nyt Virossa, niin ei muuta kuin vuokrasopimus. Minä olen varmaan torstaina lähden ja on viikonloppu yli sillä seuraava viikko. Minähän voi olla sillä sitten niin paljon kuin minä haluan, että tota ei oo. Ei oo oikein tarve missä hotellissa olla tässä kämpässä. Kämpässä sitten olisikin. Eihän sitä blogia tulee ja mulla on kikki. Kannattaa ensi viikon loppuna viikon päästä siis, niin ei tulevana vaan viikon päästä, niin Kickstream ja kick.com pottukora live, niin varmasti tullaan live-streamiä Virosta, Viron puolelta Tallinnasta, niin minä voin tästä näette. Tuossa on kuva sitä asunnosta. Mä oon niinku olohuoneen puolella, siinä on keittiö, 64, eiköhän se ole tämä kämppä. Tänne on valmis kalustettu nämä kaikki on. Kaikki löytyy. Lammiskalo, sohva. Tuossa kuvassa nyt ei näy tulla sohva. Pitkä sohva on tällä sivussa, tiellä. Tuossa näkyy. Olisiko se parvikkila tuo? Mutta semmonen asunto on siellä ja tuossa mennään tuolla siellä makkari tuolla ja semmoset. Ja semmonen kämppä siellä sitten Viron puolella odotellaan, että katsotaanhan sitten, kun päästään sinne niin ensi viikolla, että miltä se näyttää. Pelistriimejä on veannut kikki. Kikin puolelle minä tulen tekemään kaikki. Supatonikki tuleva sitten, kun se jatkuu, niin se pidetään kikki. Että minä en sitä pidä Twitchiin, että vaikka Twitchi agiakin, niin annostan Twitchistä se houkutellaan porukkaa tuonne kikin puolelle. Niin. Kikki maksaa puolet enemmän rahaa, eli Twitchi ryöstää, eli se viepi puolet välistä. Se on niin karu tuo Twitch, että puolet piepi välissä, että tota siinä pitää jossain vaiheessa pitää tämmönen sikarellu. Tuo minä ostin tuota laivasta. Mutta tosiaan, niin Twitchin viettä, että jos Kikistä sanoo, että 4-5 tonnia, niin suopi, niin Kikistä sopi 10 tonni. Puolet enemmän sopi rahaa. Striimoijat, sisällöntuottajat. Niin Twitchiä ei kyllä tueta ennen. Ainoastaan sen verran piettää sinne noita livejä, että houkutellaan porukka tuonne Kikin puolelle. Mutta semmoista. Semmoisia kuulumisia meikäläiselle. Avovesi kaatteen valmistautumisia ja Viro-hommia ja Viro-reissuja ja näin. Mutta tuota, pitäis se tissipaarissa käydä Viro. Pitäisikö sillä käydä? No ei, eikä sitä tule. No ehkä yleikäs. Ei, no kyllä se pitää käydä. No ei tosiaan, mutta semmoisia menee. Eikä sitä nyt semmoisia kehtoa. Mutta joo, kevät on aika kylmä. Kevät on kyllä ollut vielä, että aika kylmä on tuolla pihalla. Takatalaa voi vähän pukannut, niin ei ole kyllä parratkenit ollut, mutta ja onko siinä pyykitkin, saatana? Palaamme tuohon siellä. Vähän takatalaa voi pukannut. Sitten mulla striimihuoneessa vielä tullut jääkuoppi tuonne ja sillä muutenhan tämä striimihuone on ihan ok, että ok's muodostunut. Näitähän saa puhuta näitä nikotiinipusseja sitten vahvona kanssa, että nämä on minun suosikki, nämä densit on. Densin kaikki maut, niin muista minä olen eniten tykännyt, mutta nykyään se on vahvempiakin tilanteita kuin 4 milligrammasia. Se vähän muuttuu, mutta ne saattaa aika äkkiä sen lain muuttua, että sitä ei suokkaan. Aika jännä, että ne jo
se meni niin, että niitä saa niitä vahvempiakin tilaa. Mutta tiedäpä näissä sitten byrokratian hommasta. Mutta ei siinä ihmiset mitta. Vähän tunnelmia. Koetetta tosiaan Viron puolelta, minä koitan pitää sitä enemmän. Tehdä vlogeja sitten ja vähän käveleksiä siellä, tehdä vlogia, että minkälaisella, miltä siellä näyttää. Ja tehdään nyt kämpäesittely sitten ja kaikki tämmöiset jutut, saatana. Ettei kellekään tule vittu paha mieli, niin sanotusti. Mutta ei mitään, ei muuta kuin näihin kuviin tunnelmiin.